Ensinnäkin tämä on ennen kaikkea verkottumista ja eri alan toimijoiden yhteen saattamista. Eli tämä on opiskelijoille ihan fantastinen paikka kohdata sekä yksityisen puolen toimijoita niin kuin me, ja toisaalta sitten julkisen puolen toimijoita niin kuin Tilaajat, Väylä ja Vantaan kaupunki. Me toivotaan erityisesti uusia raikkaita ideoita, jotka tulee meidän virkamieskunnan ulkopuolelta, semmoista jotain, mitä me ei olla osattu ajatella. Miten me tehdään semmoista uuden näköistä freesiä, Vantaan näköistä ratikkakaupunkia, ja sitten miten me suunnattaisiin sitä ratikkakaupunkia erityisesti niin, että opiskelijatkin kiinnostuu siitä. Saatiin 6 ihan mielettömän hienoa työtä Vantaalle. Tuli tosi upeita ideoita ja kaikki joukkueet panosti ihan täysillä tähän kisaan. Ja voittajaehdotus oli sitten silleen uudenlainen näkökulma tähän liikenne- ja kaupunkisuunnitteluun, vaikka tavallaan sitten semmoinen aika ilmiselvä, että ruokaan liittyvä, koska siis kaikkihan me syödään joka päivä ja ruokaa tuodaan maailmalta, niin totta kai se liittyy kaupunkisuunnitteluun ja liikennesuunnitteluun. No, kiitän varmasti tästä upeasta työskentelystä koko tiimin puolesta ja hienoa saada palkkio valtavasta panostuksesta, joka ollaan tehty.